jos et vielä ole keksinyt mitään tekemistä, niin tässä on tarjolla joulumyyjäisiä. Ja Harjun koulun myyjäisissä kävi Hanna Lumme, tai tapaamassa Harjun koululla, tapaamassa vanhempia. Harjun koululle voi tuoda esimerkiksi vanhoja talviurheiluvälineitä ja vaihtaa ne sopiviin. Hanna Lumme. Harjun koulun edustalla on 2 naista ja pari suksia. Hiihtämään ei ehkä ihan vielä pääse, mutta mistä tässä on oikein kyse, Erja Hakkarainen, nainen suksien kanssa? No, tässä on kyse huomisista joulumyyjäisistä, jossa on myöskin talvivälineiden tämmöinen vaihtotori, niin tuon tässä suksia sinne vaihtoon. Viikonvaihteessa järjestetään Lahdessa aika monet joulumyyjäiset ja Harjun koululla tosiaan siis yhdet näistä. Mitä kaikkea on luvassa? No, meillä on luvassa joulumyyjäisissä hyvin paljon herkkuja. Meillä on aktiiviset vanhemmat leiponeet sinne kaiken näköistä myytävää ja arpajaista. Ja sitten on ensimmäisenä kertaa kokeillaan nyt tätä välineiden vaihtotoria. Ja katsotaan, minkälaisen suosion se saa. Itse asiassa mulla tuossa matkan varrella jo hävisi 2 sukset, että on jo vaihtanut ennen kuin kerittiin tuonne kouluun asti. Sitten tässä on vielä ekaluokkalaisen äiti Sonja Pihlajamäki. Kerropas vähän, että mistä tässä vaihtotorissa on kyse. No, totta kai tämä ekologisuuslähtökohta, eli totta kai kierrättäminen on nykypäivää, niin saadaan sitten noita välineitä vaihtoon järkevällä tavalla. Se kuulostaa fiksulta. Ja ilmeisesti paitsi se, että saadaan kiertämään sellaiset välineet, mitä ei välttämättä itse tai omassa perheessä tarvita, niin tässä on myöskin semmoinen niin kuin hyvän teon ajatus. Joo, totta kai. Eli meillähän on noin maahanmuuttajien valmistavat luokat, niin saadaan sitten heille niitä välineitä mahdollisimman hyvin sitten myöskin käyttöön, että pääsevät sitten mukaan noihin talviliikuntaharrastuksiin. Eli tässä nyt sitten vanhemmat ajattelee oikeastaan aika pitkälle yhteistä hyvää ja toisaalta onpahan omista nurkista pois sellaiset tavarat, mitä ei tarvitse. Minkälainen käsitys teillä on, Erja ja Sonja, että minkälainen latinki sitten näitä välineitä on tuonne tulossa? Onko tuolla koulun luokat ihan turvoksissa huomenna näitä suksia ja luistimia ja mitä niitä nyt on talviurheiluvehkeitä? No, toivotaan ainakin, että paljon tulee tavaraa, koska ajatushan on se, että koulun oppilaat hyötyy tai sitten kaikki, ketkä käy täällä. Mutta myös sitten, jos koulu tarvitsee välineitä, voi valita sieltä itselleen. Ja sitten loput lähetetään taas hyvän tekeväisyyteen, niin nämä ei todellakaan jää niin kuin käyttämättä. Onko tämä ihan ensimmäinen kerta, kun tällainen keksitään ikään kuin, että nyt laitetaan hyvä kiertämään ja tavarat oikeille uusille omistajille? Ainakin mun aikana on ihan ensimmäinen kerta, että tämä tuli vanhempain toimikunnan kokouksessa esille ja heti innostuttiin ja päätettiin heti toteuttaakin. Täällä Harjun koululla on muuten ilmeisesti aika aktiivinen tämä vanhempain toimikunta ja kuulin, että myyjäisiinkin on tulossa porukkaa suorastaan aivan hulluna, että vanhemmat oikein jonottaa melkein tuonne päästäkseen sitten osallistumaan, niin minkälainen ryysi on Sonja luvassa? No, toivottavasti ihan mahtavaa. Me ollaan kyllä yritetty tätä tuoda esille mahdollisimman monessa kanavassa Facebookissa ja onpa tuolla jossain kaupoissakin noita ilmoituksia ja lapset osallistuu kanssa sankoin joukoin askartelemalla ja tekemällä itse niitä ilmoituksia sinne. Että jos tuolla myyjäisissä on jopa 100 vanhempaa mukana, niin siellä täytyy myös olla aika paljon pullaa ja mitä näitä nyt on, mitä joulumyyjäisissä myydään. Erja nauraa siihen malliin, että ehkä näin onkin. Joo, kyllä mä täytyy sanoa, että toivottavasti tulee paljon porukkaa, että jos yli 60 leipoo tonne, ja se tuskin on niin, että 60 pullaa per pää, mutta sanotaan, että 60 ihmistä leipoo, sillä on varmaan 200 erilaista tuotetta, 200-300, niin toivotaan, että ihmisiä tulee myös ostamaan niitä. Ja kerrataan vielä, tiivistetään, että kun kerran myyjäiset on koululla, niin silloin varmaan koululaisten hyväksi menee sitten tuotot. Kertokaas, mihin näitä aiotaan käyttää. Ainakin liikuntavälineitä pihalle, se oli yksi vaihtoehto. Ja sitten meillä on tämä kansainvälinen ilta, jolla nimenomaan siis pyritään tehostamaan tätä yhteistyötä näiden eri kulttuurien välillä. Koska meillä tosiaan on nämä maahanmuuttajien valmistavat luokat täällä, niin meillä toki on kulttuurien edustus tässä koulussa aika laaja kirjosta. Ja Erjahan oli järkkäämässä viime vuonna sitä ensimmäistä kansainvälistä iltaa, niin Erja varmaan siitä osaa vielä paremmin sitten kertoa. Että sehän on koko Lahden koulujen hyväksi, koska luonnollisesti nämä koululaiset lähtee sitten oman alueensa kouluihin, kun täältä sitten ovat siinä vaiheessa, että pystyvät sitten opiskelemaan suomeksi sitten oman alueensa kouluissa. Ihan nopeasti, mikä on kansainvälinen ilta? Tänä vuonna siis järjestettiin ensimmäinen, ensi vuonna toinen.
Se on semmoinen kulttuurien kehto, jossa näytetään, mitä missäkin kulttuurissa on ruokakulttuuria, tapakulttuuria, esiintyjiä, eli hyvin semmoinen kansainvälinen tapahtuma. Kertokaas vielä, naiset, että huomiset myyjäiset Harjun koululla, monelta kuka voi tulla, kuka voi tuoda vaihtotorille tavaroita ja sieltä sitten ottaa mukaansa? 12.30 huomenna alkaa kello 14 saakka ja kuka tahansa voi tulla ja tervetuloa kaikki ostamaan hyviä tuotteita, maukkaita tuotteita ja vaihtamaan tavaroita.